Niin, mennään kysymyksiin. Edustaja Ranne, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Suomalaiset perus- ja ammattiopetus ansaitsevat kunnianpalautuksen. Perussuomalaiset esitteli maanantaina toimenpiteitä, joilla siihen päästään. Me haluamme vaatimustasot kuntoon. Hylätty on annettava, jos taso ei muuhun riitä. Kännykät kuuluvat reppuihin. Koulutyö on rauhoitettava oppimiseen. Poliittiset ja ideologiset kokeilut on unohdettava. Viime vuosien uudistusvauhti on ollut yliampuva. Rajat ovat rakkautta. Koulurauha kuuluu kaikille ja edellyttää, että kuri, järjestys ja auktoriteetti palautetaan kouluihin. Se on lasten ja nuorten etu. Muun muassa näistä linjauksistamme on tullut paljon kiittävää palautetta juuri opettajilta ja alan ammattilaisilta. Kuunnelkaa heitä. He pitävät toimenpiteitämme erittäin kannatettavina. Oletteko tutustuneet perussuomalaisten linjauksiin ja oletteko valmiit ottamaan nämä kiitetyt ideat käyttöön, opetusministeri Andersson? Ministeri Andersson, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, on erittäin ilahduttavaa ja tervetullutta, että kaikki suomalaiset eduskuntapuolueet ovat kiinnostuneita suomalaisesta koulutuksesta ja myöskin haluavat turvata työrauhan kouluissa. Siihen vaikuttaa ennen kaikkea koulutuksen rahoitus, sillä koulutuksen rahoitus määrää sen, minkä kokoiset luokkakoot meillä on ja paljonko meillä on opetusalan ammattilaisia siellä kouluissa nuorten kanssa työskentelemässä. Ja tältä osinhan hallitus on vahvistanut sekä pysyvää rahoitusta melkein 300 miljoonalla varhaiskasvatuksen esi- ja perusopetuksen osalta ja sen lisäksi jakanut myöskin 300 miljoonaa tasa-arvorahoitusta. Mitä tulee arvosanoihin, on syytä painottaa sitä, että poliitikot eivät päätä siitä, mitä arvosanoja oppilaille annetaan. Itse pidän aika outona, jos päättäjät ilmoittaa tavoitteekseen sen, että enemmän suomalaisia lapsia pitäisi luokalle jäädä. Minun mielestäni meidän tehtävä on ennen kaikkea huolehtia oppimisen tuen kuntoon laittamisesta, jotta mahdollisimman harva lapsi jäisi luokalle. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamaan V-painiketta ja nousemaan seisomaan. Edustaja Ranne, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ministerille ensin. Nämä linjaukset ovat vuodelta 2018, olisitte voineet huomioida ne jo sinne. Silloin. Rahaa ei ratkaise, jos te laskette rimaa siellä opetuksessa. Tuoreen kyselyn mukaan yli puolet Helsingin kouluissa työskentelevistä on kokenut väkivalta- ja uhkatilanteita, jopa 95%, melkein kaikki. Tuoreen uutisen mukaan vihjeitä kouluilla tapahtuvasta huumeiden käytöstä ja välittämisestä tulee pääkaupunkiseudun poliisille jatkuvasti. Tällaiseen on oltava nollatoleranssi, eikä ongelmia saa hyssytellä kouluissa. Valitettavasti on todettava, että nämäkin ongelmat korostuvat kouluissa, joissa on maahanmuuttajataustaisten osuus erittäin suuri. Lisää rahaa ei siis ratkaise tätäkään, ja jos ongelmia tuottavia maahanmuuttopolitiikkaa ei muuteta. Edes suomalainen koulu ei kestä tällaista liian suurta väestöpohjan moninaistumista, eikä sen tarvitsekaan kestää. Arvoisa ministeri, nämä väkivalta- ja muun rikollisuuden ongelmat suomalaisissa kouluissa ovat kärjistyneet kaudellanne. Tunnustatteko, että menin pieleen? Aiotteko te tehdä muutoksia maahanmuuttopolitiikkaan? Niin, arvoisa puhemies, tällä kaudella ei ole millään tavalla laskettu rimaa, mitä tulee opetuksen vaatimuksiin suomalaisissa kouluissa. Tämä on täysin virheellinen väittämä. Tällä hallituksella on päinvastoin panostettu siihen, että me ollaan vahvistettu koulutuksen rahoitusta kaikilla koulutusasteilla, aina varhaiskasvatuksesta korkeakoulutukseen saakka. Mitä tulee nuorten pahoinvointiin, niin ainakin itse olen tässä salissa puhunut siitä useampaan otteeseen ja myöskin painottanut sitä, että kaikkien suomalaisten päättäjien pitäisi olla huolissaan siitä, miten suomalaiset nuoret tällä hetkellä voi ja myöskin valmiita panostamaan niihin ennaltaehkäiseviin toimiin, joilla me pidetään huolta nuorten hyvinvoinnista. Mä oon vieraillut erittäin monessa yläkoulussa viimeisten kuukausien aikana, ja voin sanoa, että se keskeisin viesti, mikä sieltä tulee, liittyy nuorten mielenterveyspalveluiden kriisiin. Ne palvelut ei toimi, ja se näkyy koulujen ja oppilaitosten arjessa, niissä paikoissa, johon lapset ja nuoret tulevat joka ikinen päivä. Kiitoksia. Tähän samaan asiakokonaisuuteen on eduskuntaryhmä Liike Nytillä kysymys. Edustaja Harkimo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ärade talman. Ministeri Andersson,
Koskaan ette sano, että olisitte tehnyt jotain vikaa tässä. Mutta jos katsotaan näitä henkilökuntaa esimerkiksi, niin 95% ala-asteilla on kokenut väkivaltaa. 52% koko koululaisista on, koko kouluhenkilökunnasta on kokenut väkivaltaa, ja tavaroiden heittelemistä on kokenut 41%, ja potkimista ja lyömistä on kokenut 41%, ja psyykkistä väkivaltaa 41% opettajista ja henkilökunnasta. Mitä te olette tehnyt tämän hallituskauden aikana tälle asialle niin, että koska tämä on lisääntynyt viimeisen vuosien aikana? Ministeri Andersson. Niin, arvoisa puhemies, nämä luvut ovat erittäin huolestuttavia, mutta eihän nämä luvut ja tämä ilmiö johdu mistään toimenpiteestä, mikä hallitus olisi tehnyt. Päinvastoin, tämä ilmiöhän osoittaa sen, että meidän pitää entistä enemmän panostaa nuorten palveluihin ja koulutukseen. Mitä on tällä vaalikaudella tehty? Tällä vaalikaudella on muun muassa jaettu yli 180 miljoonaa korona-avustusta kaikkiin kouluihin, joiden tavoitteena on ollut antaa lisäresursseja, jotta voidaan vastata siihen syntyneeseen oppimis- ja hyvinvointivajeeseen. Sen lisäksi ollaan muutettu lainsäädäntöä. Ollaan vahvistettu muun muassa rehtoreiden kurinpitovaltuuksia. Ollaan myöskin muutettu lainsäädäntöä siltä osin, että jos on muita häiriköivä oppilas, niin jatkossa häntä voi poistaa koulun alueelta ei vain jäljellä olevan koulupäivän osalta, vaan myöskin seuraavan koulupäivän osalta. Toimenpiteitä, mitä erityisesti opetusalan ammattilaiset ovat hallitukselta toivoneet, ja näitä konkreettisia lakimuutoksia myöskin tällä hallituskaudella tehty. Edustaja Purra, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, näistä kurinpitotoimien laajennuksista hallitukselle kiitos. Niitä on täältä perussuomalaisten ryhmästä voimakkaasti edistetty. Sen sijaan nämä muut ministerin esittämät toimet, eli aina vain rahoitus. Tarvitaan lisää resursseja. Me olemme aivan samaa mieltä siitä, että sekä peruskoulun että ammatilliseen koulutukseen tarvitaan myös resursseja, ja tehdyt koulutusleikkaukset ovat olleet virheitä. Mutta, kuten me olemme korostaneet, pelkällä rahalla ei näitä ongelmia korjata. Suomalainen järjestelmä on itse aiheuttanut sen, että kouluissa tällä hetkellä oppimistulokset laskevat, opettajat kärsivät, oppilaat kärsivät, inkluusio ei toimi, monet oppilaat eivät saa elää edes turvallisessa kouluympäristössä. Samaan aikaan oppimissuunnitelmia, ylipäätänsä opetusmetodeja on rakennettu sellaisiksi, että perusasiat ovat unohtuneet, ja näihin perussuomalaiset vaatii muutoksia. Ja se vaatii lainsäädännöllisiä muutoksia, ylipäätänsä ohjausta meidän koulujärjestelmään. Kysyn, aiotteko palauttaa erityisluokat? Ministeri Andersson, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, opetusmetodeista ei säädetä lainsäädännössä Suomessa. Poliitikot, päättäjät eivät päätä siitä, minkälaisia opetusmetodeja opettajat käyttää, vaan opettajat itse päättävät siitä. Tämä on niin kuin suomalaisen koulutusjärjestelmän eräs ominaispiirre. Lainsäädännöllä ei myöskään ole kielletty erityisluokat. Mitään sellaista päätöstä ei ole tässä talossa tehty. Erityisluokkia on edelleen. Niitä on paljon koko maassa eri puolilla Suomea. Kunnat päättävät itse tällä hetkellä siitä, paljonko ne haluaa laittaa juurikin niitä resursseja pienryhmäopetukseen, paljonko ne haluaa laittaa resursseja esimerkiksi yleisopetukseen ryhmäkokojen pienentämiseen silloin, kun siellä on paljon tuen päätöksen saaneita oppilaita. Siksi, edustaja Purra, oppimisen tuen ongelmien korjaamisesta ei voi puhua, ellei me puhuta resursseista. Ei voi väittää korjaavansa oppimisen tuen ongelmia, työrauhaan liittyviä ongelmia kouluissa, ellei me olla valmiita laittamaan resursseja Kiitoksia. Näiden ongelmien korjaamiseen. Edustaja Rydman, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies. Suomalainen koulutusjärjestelmä on rakennettu sen perusoletuksen varaan, että opetus saa tukensa osaltaan myöskin perheistä ja siitä kotiympäristöstä. Vähintäänkin sen kautta, että kotona puhutaan samaa kieltä kuin millä opetus annetaan, suomea tai ruotsia. Nyt kuitenkin kiihtyvän maahanmuuton seurauksena yhä suurempi osa koulujen oppilaista puhuu äidinkielenään jotain muuta kieltä kuin sitä, jolla opetus annetaan. Ei ole ihme, että tämä lisää kitkaa oppimiseen ja on osaltaan omiaan heikentämään oppimistuloksia.
Kun siihen päälle vielä tulee sitten merkittävät kulttuurierot, niin ei ole myöskään ihme, että opettajien työajasta yhä suurempi osa kuluu johonkin muuhun kuin varsinaiseen opettamiseen. Tämä taas johtaa siihen, että monet vanhemmat alkavat etsiä lapselleen sellaista koulua, jossa oppiminen myös todella onnistuu. Mikään resurssimäärä ei ratkaise tätä. Kysymys on siitä, pysyykö maahanmuuton määrä hallinnassa. Mitä hallitus aikoo tehdä, jotta maahanmuuton määrä pysyisi hallittuna, eikä liiallinen maahanmuutto tuhoaisi koulutusjärjestelmäämme sisältä? Ministeri Andersson. Niin, arvoisa puhemies, myöskin tältä osin on syytä selkeyttää tilannetta. On totta, että Suomessa on OECD-maiden suurimpia eroja osaamisessa maahanmuuttaneiden ja muiden lasten välillä. Ja se on ongelma meidän koulutusjärjestelmässä, mihin pitää puuttua tukemalla ja vahvistamalla sitä kielten opetusta, mitä me annamme vieraskielisille oppilaille. Mutta tämä ei selitä oppimistulosten laskua Suomessa, mitä tutkijat ovat painottaneet siitä syystä, että meillä ei ole ollut täällä niin paljon maahanmuuttajataustaisia oppilaita, siis määrällisesti, kun me katsotaan koko tätä 2000-luvun kehitystä, että tämä selittäisi tämän keskiarvon laskun suomalaisten oppimistulosten osalta. Joten ei ole myöskään reilua antaa sellaista kuvaa, että tämän kehityksen syy olisi meidän maahanmuuttajataustaiset lapset. Keskitytään mieluummin siihen, miten me voidaan tukea kaikkien oppilaiden, kaikkien lasten oppimista nykyistä paremmin. Edustaja Risikko, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, peruskoulussa ei tällä hetkellä ole kaikki hyvin. Ja mitä tuloksia sieltä tällä hetkellä meille tulee, niin siellä on oppimistulokset ovat heikentyneet. Joka kahdeksas nuori valmistuu ilman perustaitoja, joko kirjoitustaito, lukutaito tai laskutaito puuttuu. Lisäksi 20% oppimisvaikeuksia, mielenterveysongelmia 20%. Ja nyt kysymys kuuluu, mitä pitää tehdä? Nyt pitää ehdottomasti siihen oppimisen tukeen, pitää saada uudenlainen järjestelmä ja korjaus ja miksi sitä ei ole laitettu tässä kuntoon? Sitten nämä mielenterveysongelmat on todella paha juttu, että meillä 2 kuukautta jopa joutuu odottamaan psykologin pakeille pääsyä. Tai yleensäkin koululääkäreistä on pula, kouluterveydenhoitajista on pula. Ja nyt kun ne on vielä siellä hyvinvointialueella, niin vielä pidemmät jonot tällä hetkellä ja odotusajat. Mitä te oikeasti aiotte tehdä? Teillä on ollut 4 vuotta aikaa tätä ja laittaa kuntoon, ja terapiatakuuta on äänestetty täällä. Te kaadoitte sen. Kiitoksia. Ministeri Andersson. Niin, arvoisa puhemies, me emme vielä tiedä, miten oppimistulokset ovat kehittyneet tämän hallituskauden aikana, koska se edellinen selvitys on edelleen vuodelta 2018. Tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, miten esimerkiksi korona-aika ja etäopetus siihen vaikuttaa, mutta vielä me emme siis tätä tiedä. Mitä on tehty, mitä pitäisi tehdä? Tällä hallituskaudella on aloitettu tämä oppimisen tuen kokonaisuudistus, ja me olemme lähteneet liikkeelle varhaiskasvatuksesta, koska kaikki asiantuntijat sanoo, että on äärimmäisen tärkeää, että oppimisen tuen tarpeet huomioidaan, identifioidaan niin varhaisessa vaiheessa kuin mahdollista, jotta se tuki lähtee liikkeelle jo kaikkein varhaisimmista vuosista. Sen lisäksi ollaan jaettu 300 miljoonaa, siis historiallinen määrä tasa-arvorahoitusta kaikkein haastavimmilla alueilla sijaitseville päiväkodeille ja kouluille. Rahaa, mitä on käytetty esimerkiksi opetusryhmien pienentämiseen. Ja sen lisäksi on vahvistettu erityisesti koulupsykologi- ja kuraattoripalveluita pysyvällä 29 miljoonan lisärahoituksella juuri näihin palveluihin. Sama mieltä siitä, että kiitoksia. Mielenterveyspalvelut on nyt se kohta, mihin meidän pitää keskittyä. Edustaja Autto. Arvoisa herra puhemies, opetusministerin vastaukset kuulostavat siltä, että rahaa on todella ollut ja velkaa on otettu, mutta ongelmat ovat vain syventyneet. Tarvitaan jonkinlainen toiminnallinen parannus peruskouluun, ja kun katsotaan sitä valtavan hienoa historiaa, joka suomalaisella peruskoululla on ollut, kun mietitään kuinka vuosituhannen vaihteen molemmin puolin maailmalta katsottiin Suomeen, niin aivan oikeasti katsottiin maailman kilpailukykyisintä kansakuntaa ja kansantaloutta. Ne ikäluokat, jotka olivat saaneet koulutuksensa tuolloisessa peruskoulussa, olivat todella saaneet hyvät elämät, hyvät eväät elämässä eteenpäin, hyvät eväät jatko-opintoihin. Peruskoulua aikanaan kokeiltiin alueellisesti Lapissa ja havaittiin, että kokeilu on hyvä ja tämä toimintamalli kannattaa ulottaa koko maahan. Olisiko nyt
hyvä hallitus, aika tehdä vastaavanlainen alueellinen kokeilu peruskoulun nykyisen tilan korjaamiseksi? Ministeri Andersson, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puhemies, mä toistan siis vielä sen, että kun me puhumme suomalaisista oppimistuloksista, niin me puhumme koko 2000-luvun aikana tapahtuneesta kehityksestä. Nyt ei ole tapahtunut mitään romahdusta juuri tällä hetkellä. Me emme vielä tiedä, miten oppimistulokset näiden vuosien aikana ovat kehittyneet. Me puhumme nyt siis tiedosta, mikä viimeisin tuorein tieto on vuodelta 2018, ja se kehitys on ollut käynnissä vuodesta 2003-2006. Tämä on se iso kuva. Mitä tulee kokeiluihin, niin meillä on esimerkiksi tällä hetkellä käynnissä tämä 2-vuotisen esiopetuksen kokeilu. Suhtaudun itse myönteisesti kokeilukulttuuriin. Edustaja Auton puheenvuorosta minulle ei kuitenkaan selvinnyt, mitä tarkalleen pitäisi kokeilla. Omasta mielestäni kaikkein kriittisin asia perusopetuksen osalta tällä hetkellä on tämä oppimisen tuki. Sen korjaaminen on mahdollista lisäämällä resursseja, muuttamalla lainsäädäntöä. Siinä ei tarvita mitään alueellista kokeilua. Edustaja Sarkomaa, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, nyt on kuunneltava opettajia. Varhaiskasvatus ja perusopetus täytyy laittaa kuntoon. Kokoomus on tehnyt siinä omat hyvät esitykset. Se, mitä on tapahtunut tällä eduskuntakaudella, on tapahtunut se, että mielenterveysongelmat ovat lisääntyneet. Ja nyt tarvittaisiin apua. Mielenterveysongelmat ovat suurin syy siihen, että lapset ja nuoret syrjäytyvät opinpolulta. On epäinhimillinen tilanne, että jopa pari vuottakin voidaan odottaa ja lapsella on vakavat oireet eikä apua ja tukea saa. Tähän epäinhimilliseen tilanteeseen tehtiin terapiatakuualoite. Kaikki puolueet lupasivat sitä kannattaa, mutta mitä teki Marinin hallitus? Arvoisa pääministeri, kysyn teiltä, miksi te jätitte terapiatakuualoitteen toteuttamatta? Miksi te ette kuulleet sitä hätää, mikä on perheissä ja lasten piirissä, kun apua ei saa ja mielenterveys ongelmat painavat päälle? Toivon, että pääministeri tähän vastaa, koska pääministeri johtaa hallitusta. Ministeri Kiuru, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tässä annettiin ymmärtää, että täällä on ollut käsittelyssä joku terapiatakuualoite ja se on jätetty hallituspuolueista hyväksymättä. Kyllä on sanottava, että me olemme tuoneet eduskuntaan nimenomaan hätähuutona sen, että hoitoon pääsy on laitettava tällä hallituskaudella kuntoon. 7 päivässä on eduskunta hyväksynyt, että Suomessa pitäisi päästä hoitoon. Minä pidän sitä aivan vallankumouksellisena esityksenä. Olemme siitä vuosikausia keskustelleet, ja tämä hallitus päätyi siihen, että yhteiskunnalle tulee halvemmaksi, kun ihmiset pääsevät heti hoitoon sen sijasta, että jäädään pitkään odottamaan hoitoon pääsyä. Ja lopulta päästään terapiaan viime sijaisena toimena erikoissairaanhoitoon kuukausia jonotuksen jälkeen. Kyllä minusta on olennaista, että tässä maassa myönnetään, että meillä kuntavetoisessa systeemissä ei ole ollut lievien ja keskivaikeiden mielenterveyspalvelujen hoitoa lainkaan, tai näitä mielenterveysasioiden hoitoa lainkaan, ja nyt ne laitetaan kuntoon niin, että sinne on päästävä jatkossa 7 päivästä. Edustaja Eloranta, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Suuri yhteinen huoli koulutukseen liittyen on tosiaankin oppimistulosten pitkään jatkunut lasku. Onneksi hallitus on vahvistanut tällä kaudella koko koulutuspolkua. Rahoitusta on lisätty kaikille koulutusasteilla varhaiskasvatuksesta korkea-asteelle. Erityinen huomio tulee jatkossa kuitenkin kiinnittää juuri perustaitojen vahvistamiseen, muun muassa lukutaidon vahvistamiseen. Tällä kaudella ihan eduskunnan aloitteesta on tehty muun muassa lukutaito-ohjelma, mutta paljon lisää toimia tarvitaan. Tulee myös pohtia, että pitäisikö noiden opetussuunnitelmien sisältöä hieman väljentää ja antaa lisää tilaa juuri perustaidoille, jotta ihan jokainen lapsi saavuttaa hyvän lukulasku- ja kirjoitustaidon. Myöskin oppimisen tuki ja sen vahvistaminen edelleen on avainasemassa, niin kuin ministeri totesi. Jopa 10 tai 20% on erilaisia oppimisen vaikeuksia, esimerkiksi lukivaikeuksia tai neuropsykologisia ongelmia. Nämä tulee huomata varhain ja tukea tulee olla riittävästi tarjolla. Ja kaikkein tärkein asia on tietenkin oppilaiden hyvinvointi ja sen vahvistaminen. Vain hyvinvoiva lapsi ja nuori voi oppia. Arvoisa ministeri, kerrotteko vielä lisää, mitä toimia hallitus on oppimisen eteen? Ministeri Andersson, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puhemies, kuten tässä todettiin, niin tämän hallituskauden isoista panostuksista totta kai yksi merkittävimmistä on esimerkiksi ollut oppivelvollisuuden laajentaminen, joka on äärimmäisen tärkeä toimi nuorten syrjäytymisen ja erityisesti itse asiassa poikien syrjäytymisen ehkäisyksi. Sen toimeenpano on alkanut erittäin hyvin
kun katsoo niitä tilastoja ja lukuja, mitä meillä on. Perusopetuksen osalta olemme erityisesti panostaneet tähän tasa-arvorahoitukseen siitä syystä, että tämä raha kohdistuu juuri niille kouluille ja päiväkodeille, jotka sijaitsevat alueilla, missä on kaikkein suurin tarve lisäresursseille. Ja sen lisäksi se toinen iso alue, mihin panostuksia on kohdennettu, on oppilas- ja opiskelijahuolto. Eli juuri niitä matalan kynnyksen palveluita, kuraattoripalveluita ja psykologipalveluita, jotka on siellä kouluissa ja oppilaitoksissa, ja on se ensimmäinen paikka, mihin nuori voi kääntyä silloin, kun apua tarvitsee. Ja tämän lisäksi varhaiskasvatus, jossa on pienennetty ryhmäkokoja, on luotu tämä oppimisen tuen malli varhaiskasvatukseen, tiukennettu lainsäädäntöä liittyen tilapäisiin ylityksiin. Kiitoksia. Sekä otettu käyttöön henkilöstön ilmoitusvelvollisuus. Edustaja Koponen, Ari, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ministeri Andersson, on vastuun pakoilua mennä kuntien taakse, jos joku kouluissa ei toimi. Jos huomaamme, että joku asia ei toimi, niin lainsäädännön täytyy olla velvoittavampaa, ja sitähän me täällä teemme. Puhuitte tästä kolmiportaisen tuen mallista. Sen piti olla tämän hallituskauden varmasti suurin koulutuspoliittinen uudistus. Mihin se jäi? Sitä ei ole täällä näkynyt. Sitten täällä puhutaan vaikka lukutaidosta. Niin näissä uusissa avoimissa oppimisympäristöissä ja tämän inkluusion mukana, niin tämä on monelle lapselle täysin mahdotonta. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, nyt minun täytyy sanoa, että mä en tiedä, mihin edustaja viittaa liittyen tähän kolmiportaiseen tukeen. Se, mitä tällä hallituskaudella on tehty, meillä on siis ollut useampi vuosi käynnissä oleva laaja asiantuntijatyö liittyen siihen, miten sitä lainsäädäntöä kannattaisi tiukentaa, jotta meidän oppimisen tuen järjestelmää toimisi paremmin. Jos mä vielä yritän kiteyttää, on arvioitu, että noin joka viidennellä perusopetuksen oppilaalla Suomessa on jokin tuen päätös. Heitä kaikkia ei tarvitse, eikä kannata, eikä olisi tarkoituksenmukaista ohjata erityisluokalle. Jos tämä siis on se, mitä perussuomalaiset esittää. Valtaosa heistä pärjää hyvin yleisopetuksen ryhmissä, kunhan he saavat tukea ja mahdollisuus pienryhmäopetukseen niissä aineissa tai silloin, kun sille on tarvetta. Suurin ongelma tällä hetkellä lainsäädännössä on se, että se ei esimerkiksi ohjaa tämän pienryhmäopetuksen mahdollistamiseksi riittävän tiukasti. Siihen tarvitaan siis lakimuutos, mitä tämä asiantuntijaryhmä esittää, ja siihen liittyvä rahoitus. Muuten se ei ole mahdollista tehdä. Edustaja Mäkynen, Jukka, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kun inkluusioperiaate runnottiin lakiin, niin siitä lähtien koulujen oppimistulokset ovat laskeneet. En tiedä, mitä tällä pakkotasapäistämisellä yritettiin saavuttaa, kun oppimistuloksen taso määriteltiin alimpaan yhteiseen nimittäjään. Ilmeisesti ideologisesti yritettiin toteuttaa tasa-arvoa siellä, missä juuri on tarkoitus löytää kykyjä, löytää lahjakkaat oppilaat ja kannustaa heitä. Siihenhän stipendijärjestelmäkin perustuu. Nyt kun tasa-arvoideologia otettiin mukaan ja huomattiin, ettei huonoja saada hyviksi, niin estetään sitten niiden hyvien kehittyminen. Uutta Nokiaa ei täällä kannata ilmeisesti enää odottaa. Kysyn opetusministeriltä, että voidaanko koulutukseen palauttaa erilaiset tasot hyville ja huonoille oppilaille, ja myös säälivitosien antaminen voitaisiin ehkä lopettaa. Kiitos. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, jos mä lähden liikkeelle näistä arvosanoista, ja mä toistan sen, että me emme täällä päätä, kenelle oppilaalle mitä annetaan, vaan opettajat sen tekee, niin yksi toimenpide, mikä on tehty viime vuosina, on se, että on luotu kansalliset kriteerit sille, minkä tyyppisellä osaamisella saa arvosanan 5, 7, 8 ja 9 perusopetuksen päättötodistuksessa. On siis annettu kansallinen ohjeistus tapana tukea opettajien työtä siinä, jotta he myöskin saisivat selkeämmät ohjeet siitä, että minkälainen osaamisen riittää esimerkiksi hyväksyttyyn arvosanaan 5 ja minkälainen ei. Nämä ovat jo käytössä, nämä on julkaistu, tämä on tarkoitettu työkaluksi opettajille. Ja tällä hetkellä Opetushallitus jatkaa tätä työtä, eli luovat myöskin kansalliset kriteerit samoille arvosanoille 5, 7, 8, 9, 6. luokan päättöarviointiin. Ja tämä on siis yksi tapa, miten voidaan tukea opettajia
siinä työssä, mitä he tekevät, kiitoksia, mistä he vastaavat, mihin heillä on ammattitaitoa. Edustaja Essayah, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Suomalaisen koulutusjärjestelmän vahvuushan on se, että me pyrimme siihen mahdollisuuksien tasa-arvoon. Ei niin pientä mökkiä, etteikö sieltä maisteriksi päästä, niin pientä tölliä, etteikö sieltä tohtoriksi väitellä. Ja tästä me haluamme varmasti pitää, uskon, että tässä salissa lähes tulkoon kaikki ainakin tulevaisuudessakin kiinni. Mutta arvoisa opetusministeri, olen huolestunut ammatillisen koulutuksen lähiopetuksen määrästä. Ja tästä tulee koko ajan palautetta myöskin sieltä yrityskentästä. Eli meillähän on kuitenkin ammatillisessa koulutuksessa aina ollut tapana se teorian ja myöskin käytännön yhdistäminen, mutta nyt sinne käytännön työjaksoille tulee ja työharjoitteluun tulee nuoria, joilla on niin heikot taidot, että siellä oikeasti pelätään antaa vaikkapa logistiikka-alalle sitä rekannuppia kuljetettavaksi. Ja tämä ei ole niiden lasten eikä nuorten vika, vaan se on todellakin meidän järjestelmässä tällä hetkellä sen lähiopetuksen vähentymisen vikaa, ja olisinkin kysynyt, että kun meillä täällä sivistysvaliokunta velvoitti pitämään huolta siitä, että lähiopetuksen määrä on riittävä, kun ammatillisen koulutuksen ja ylipäätänsä tätä reformia tehtiin, että oppivelvollisuus ikään nostettiin, Andersson, niin mitä tälle kuuluu tälle asialle? Joo, arvoisa pääministeri, hallitus on tehnyt ennen kaikkea kahta asiaa tämän tilanteen korjaamiseksi. Ensinnäkin ollaan vahvistettu ammatillisen koulutuksen rahoitusta. Sehän nostettiin esimerkiksi perusrahoitus 50 miljoonalla nyt tälle vuodelle, mikä on äärimmäisen tärkeää, koska tiedetään, että myöskin edellisen kauden rahoitusleikkaukset vaikuttivat muun muassa opettajien määrään, jolloin tietenkin vaikutus myöskin siihen, miten paljon opetusta annetaan. Mutta tämä meidän mielestä ei ole ollut riittävää, vaan sen lisäksi me olemme myöskin asetuksella säätäneet, paljonko, montako tuntia pitää antaa lähtökohtaisesti lähiopetusta per osaamispistettä ammatillisessa koulutuksessa, jos on opiskelija, jolla ei ole aikaisempaa koulutustaustaa. Mä sain opetusministerinä erittäin paljon kritiikkiä koulutuksen järjestäjiltä tästä. Ne koki, että me ohjataan heitä liikaa ja tällaista ei tarvita. Minä seison tämän takana. Meillä on aivan vastaavan tyyppisiä ohjausmekanismeja lukiokoulutuksen ja perusopetuksen osalta. Ja minun mielestäni tämä keskustelu osoittaa sen, että me tarvitaan myöskin näitä laadullisia ohjausmekanismeja ammatilliselle Kiitoksia. Puolelle. Kiitoksia. Edustaja Kivisaari, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, sivistyksen painoarvon lisääminen tässä ajassa on erityisen tärkeää. Euroopassa käydään sotia ja aikaamme leimaavat monet kriisit. Sivistyksestä ja koulutuksesta on tullut myös soten siirron myötä kuntien ykköskärki. Hyvät perussuomalaiset, kokoomus, puheet kuntien leikkauksesta osuvat suoraan koulutukseen. Kyllä. Puhemies, työnjaon täytyy olla myös erityisen selvä. Opettajien tehtävänä on opettaa, vanhempien tehtävänä rakastaa ja tukea lastaan, ja päättäjien tehtävä on taata resurssit ja pysyä poissa opetustehtävän järkevän toteuttamisen tieltä. Mutta puhemies, koulujen olennainen kumppani on todella vanhemmat ja perheet. Miten voisimme paremmin tukea perheitä, jotta vanhemmilla olisi riittävästi voimavaroja tukea lapsen koulunkäyntiin? Ministeri Andersson, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kiitoksia edustajalle erinomaisesta kysymyksestä ja puheenvuorosta. Mä toistan vielä sen, siis ne viestit, mitä mulle on välitetty niissä kouluvierailulla, mitä mä oon tehnyt viime aikoina, niin mielenterveyspalvelut nousee yhtenä erittäin merkittävänä asiana esille. Ne ei toimi, mutta kouluun saa tulla joka päivä jokainen lapsi ja nuori, ja silloin ne opettajat on ne, jotka kannattelevat hyvin haastavissa tilanteissa eläviä lapsia ja nuoria. Ja toinen kysymys on perheille annettava tuki. Minun mielestäni olisi varsin harkitsemisen arvosta pohtia sitä, että olisiko meidän mahdollista rakentaa jotain neuvolajärjestelmän kaltaista teini-ikäisten lasten vanhemmille, joilla on aika vähän sellaisia matalan kynnyksen paikkoja, johon kääntyä sellaisissa kysymyksissä, joka siinä elämänvaiheessa tulee ajankohtaisiksi, joka liittyy esimerkiksi itsetuhoisuuteen tai syömishäiriöihin, masennukseen, muita tällaisia vakavia ongelmia, jotka yleensä silloin siinä ikävaiheessa tulee ajankohtaisiksi ja totta kai vaikuttaa niin kuin koko perheiden ja sen nuorenkin Kiitoksia. Elämään. Kiitoksia. Myönnän vielä yhden lisäkysymyksen. Edustaja Ranne, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puhemies.
Ministeri Andersson on erittäin lahjakas selittämään, mutta palataanpa nyt sinne kouluihin. Miltä siellä näyttää? Voiko siellä hyvin? Voivatko lapset hyvin? Saavatko opettajat keskittyä opettamiseen? Eivät. Opettajat ovat psykologeja, poliiseja, äitejä ja isiä, siivoja, kaikkea mahdollista. Voisitteko te nyt vastata tähän, että oletteko te todella tehneet jotain sen hyväksi, että siellä kouluissa olisi se rauhallinen oppimisympäristö? Te olette juosseet näiden trendien perässä, te menette kuntien taakse piiloon. Me tarvitsemme sieltä kouluista niitä hyvinvoivia, tasapainoisia, oppimiskykyisiä, elämänhallinnassa kiinni olevia lapsia ja nuoria. Te suljette silmänne tästä kaikesta. Te kuvittelette, että teidän rahan kippaamisenne ratkaisisi asioita, kun meidän pitäisi palata siihen hyvään tavalliseen perusopetukseen siellä Suomen kouluissa. Ja kysymys. Voisitteko te palauttaa sen? Ministeri Andersson. Niin, arvoisa puhemies. Me emme ole puuttuneet opetussuunnitelmaan perusopetuksen osalta tältä kaudelta. Niin en minä tiedä, mitkä trendien perässä minä olen juoksenut, koska me emme ole tehneet sen osalta mitään työtä nyt. Edellinen opetussuunnitelma perusopetuksen osalta on ajettu sisään vuosina 14-16, ja seuraavan kerran se päivitystyö alkaa ensi kaudella. Se, mihin me olemme keskittyneet tällä kaudella, on nimenomaan koulutuksen resurssien vahvistaminen. Miksi? Koska se resurssi määrittää sen, paljonko on opettajia, paljonko on kuraattoreita, paljonko on koulupsykologeja, koulunkäynnin ohjaajia saa koulussa työskentelemässä, paljonko on pienryhmäopetusta, mikä on yleisopetuksen ryhmän koko. Se, miten me täällä annamme rahaa julkiselle sektorille, koulutusjärjestelmää, myöskin sinne sosiaali- ja terveydenhuollolle, vaikuttaa suoraan siihen oppilaitosten ja koulujen arkeen ja opettajien työhön. Toivottavasti kiitoksia. Kaikki ymmärtää tämän myöskin tulevissa vaaleissa. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Ja seuraava kysymys, edustaja Heinonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, Ruotsin jengirikollisuustilanne pahenee. Viime vuonna ampumisissa kuoli keskimäärin 1 ja haavoittui 2 joka viikko. Räjähdyksiä oli viikoittain ja nyt tammikuussa räjähti joka toinen päivä. Alaikäisistä tekijöistä puhutaan lapsisotilaina. Ruotsin tilanteen tulisi toimia hälyttävänä esimerkkinä meille Suomeen. Meillä katujengi ja nuorisorikollisuus muistuttaa tällä hetkellä Ruotsin tilannetta 10 vuotta sitten. Eduskunta on käynyt aiheesta vakavan keskustelun, välikysymyskeskustelun joulukuussa ja kyselytunnilla kävimme keskustelua marraskuussa. Kaikki olivat samaa mieltä, että nyt pitää ryhtyä toimiin. Arvoisa sisäministeri Mikkonen, mihin toimiin olette näiden eduskuntakeskusteluiden jälkeen ryhtynyt? Mitä konkreettisia toimia olette tehneet viime kuukausina jengirikollisuuskehityksen katkaisemiseksi Suomessa? Ministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tämä on hyvin tärkeä aihe, minkä edustaja Heinonen nosti esiin. Ja kuten sanoit, niin tässä salissa on aiemminkin, me olemme tästä puhuneet, koska meidän yhteinen huolemme on se, että miten me takaamme tämän maan turvallisuutta. Ja tiedämme, että nimenomaisesti nyt viime aikoina alaikäisten ryöstörikollisuudet ovat lisääntyneet. Ja myös ne jengirikollisuudet, me näimme jo aiemmin viime vuonna niiden lisääntymisen, ja sen takia tietysti tähän hallitus on puuttunut. Ja ihan nyt viime aikoina me tässä tämän vuoden puolella vielä lisätalousarviossa lisäsimme poliisille resursseja ja lisäsimme resursseja myös sinne varhaiseen puuttumiseen, kouluihin, nuorisotyöhön, niin että pystymme tukemaan lapsia, koska se lasten ja nuorten pahoinvointi, johon äskeisiin keskusteluissa viitattiin, on yksi syy siihen, että nuoret ja lapset valitettavasti monet ovat tehneet ryöstöjä viime vuonna. Kiitoksia. Merkittävästi aiempaa enemmän. Edustaja Heinonen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, puheet eivät nyt, ministeri Mikkonen, riitä, tarvitaan tekoja. Me kokoomuksessa olemme varoittaneet jengirikollisuuden noususta jo pitkään. Esitimme vuosi sitten Ruotsin tie ei ole meidän -ohjelmassa joukon pehmeitä, mutta myös kovia keinoja ongelman torjumiseksi.
Kokonaisvastuu rikoksia tekevistä nuorista on keskitettävä yhdelle, ja lastensuojelun ongelmat on laitettava kuntoon. Kouluissa on panostettava yksilölliseen tukeen, ja häiriökäyttäytymiseen on puututtava määrätietoisesti heti sen esiintyessä. Poliisin tutkinnassa oleva espoolaisesta koulusta paljastunut lasten pyörittämä huumerinki on järkyttävä esimerkki tässä työssä epäonnistumisesta. Lisäksi tarvitaan korjaavia toimia. Poliisien määrää nostettava, ampuma-aserikoksista kovempia rangaistuksia. Arvoisa sisäministeri Mikkonen, oletteko valmis tarttumaan näihin kokoomuksen esittämiin keinoihin ja oletteko laittaneet näistä valmistelun liikkeelle? Ministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, monenlaisia keinoja siihen, miten me varmistamme, että lapset ja nuoret voivat hyvin, eikä yksikään lapsi ja nuori ajaudu rikoksen polulle. Ja sen takia, aivan kuten tässäkin puheenvuorossa tuli esille, niin me tarvitsemme ja me tarvitsemme myös poliisille riittävät välineet ja keinot puuttua rikoksiin, ja me tarvitsemme myös sinne oikeudenkäynnin puolelle riittävät resurssit oikeuslaitoksille, että voidaan nopeasti mahdolliset seuraamukset myös saada, jotta me voimme varmistaa, että nuoret ymmärtävät myös, että teoilla on seurauksia. Mutta juuri äsken opetusministeri Li Andersson kertoi siitä, kuinka olemme vahvistaneet nimenomaan sitä lasten ja nuorten tukia koulussa, niitä palveluja, mitä saa, kuten mielenterveyteen liittyviä palveluja, juuri niitä kaikkia keinoja me olemme tässä hallituksessa tehneet. Ja olemme myös poliisien määrästä pitänyt huolta. Kiitoksia. Niin, että poliisilla on resursseja toimia. Tähän samaan asiakokonaisuuteen myös toisella eduskuntaryhmällä kysymys. Edustaja Räsänen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, alaikäisten väkivaltarikosten määrän kasvu ei ole pelkästään pääkaupunkiseudun ongelma enää, vaan esimerkiksi oman vaalipiirini suurimmassa kaupungissa Lahdessa viime vuoden aikana epäiltyjen alaikäisten, rikoksesta epäiltyjen alaikäisten määrä on kasvanut 77%. Ja erityisen huolestuttavaa, että voimakkain kasvu on tilastoissa tapahtunut alle 15-vuotiaiden kohdalla. Suomessahan alle 15-vuotiaat eivät ole rikosoikeudellisessa vastuussa, ja vanhemmat nuoret näissä jengeissä, ryhmissä saattavat käyttää sitä hyväksi, yllyttää alle 15-vuotiaan tekijäksi, tietää, että siitä ei seuraa rangaistuksia. Ja tällä hetkellä meillä ei lastensuojelussa ole riittävästi resursseja eikä toimivaltuuksia puuttua rikolliseen ja väkivaltaiseen käytökseen. Itsemääräämisoikeuden vahvistaminen on itse asiassa kääntynyt nuorten turvattomuudeksi. Kysymys. Millä tavalla aiotte tarttua siihen, että lastensuojelua kehitetään? KD on esittänyt lastensuojelun kokonaisuudistusta. Ministeri Kiuru, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, me ollaan näköjään kyselytunnista kyselytuntiin aina KD kanssa samaa mieltä. Eli näyttää siltä, että myös tätä hallituksen toimintaa KD vahvasti tukee. Lastensuojelun uudistus on jo aloitettu, ja olen samaa mieltä niistä syistä, miksi siihen pitää lähteä. Ensi kaudella sitten odotetaan jo pykälää tänne eduskuntaa käsiteltäväksi. Olen myöskin huolissani erityisen huolenpidon lapsista. Siinä on kysymys siis siitä, että kun sijaishuollon toimet eivät enää riitä, silloin me puhumme siitä lasten tukemisesta, joka vaatii jo erityisiä olosuhteita ja erityistä osaamista. Näitä paikkoja, erityisen huolenpidon paikkoja, pitäisi valtakunnassa lisätä. Niitä on aivan liian vähän. Ja olen esittänyt tätä jo jengipakettia, nyt esitän tätä toimenpidettä, korjaavaa toimenpidettä myös tähän tulevaan kehysneuvotteluun, jotta tämä asia saataisiin kuntoon. Näillä paikoilla on juuri niitä nuoria, jotka ovat jo yhteiskunnassa käyneet syvässä päädyssä. Ja heidän tukemisensa riittävällä ammattitaidolla on erityisen olennaista. Kiitoksia. Pyydän niitä edustajia, jotka haluatte esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamaan V-painiketta ja nousemaan seisomaan. Ja edustaja Junnila, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kaikki kuuntelijat ja katselijat varmaan tietävät, millainen on ollut perussuomalaisten maahanmuuttopoliittinen linja. Mutta nyt vaalien alla kokoomus esittää jälleen kovaa poikaa. Mutta muistakaa, Alexander Stubb, heidän entinen puheenjohtajansa, mainitsi, että Ruotsi on yksi turvallisimmista maista koko maailmassa. Silloin sisäministerinä toiminut kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo
sanoi, että turvapaikanhakijoiden motiivien arvostelu on rasismia. Silloin puhuttiin arvopohjasta, emmekä mekään mahtuneet heidän kanssa samaan hallitukseen. Arvoisa hallitus, näettekö tekin tämän kokoomuksen ilmiselvän vaalibluffin läpi? Ministeri Mikkonen, pääministeri Samarin. Niin, arvoisa puhemies, ehkä tämänkaltaiset kysymykset tai debatti kuuluu johonkin muuhun foorumiin kuin hallituksen kyselytunnille, eduskunnan kyselytunnille, mutta tämä huoli jengiytymisestä, rikollisuuden kasvusta, meidän lasten ja nuorten pahoinvoinnista, uskon, että se on kuitenkin tässä salissa jaettu yhteinen huoli. Ja millä tavalla siihen pystytään puuttumaan? Me tarvitsemme monenlaisia lääkkeitä. Totta kai ajantasaista rikoslainsäädäntöä, riittävästi resursseja poliisiin, oikeudenhoitoon, mutta kyllä me tarvitsemme myös niitä pehmeitä keinoja. Me tarvitsemme lastensuojelua, sosiaalityötä, niitä nuorisotyöntekijöitä. Meidän on vahvistettava tulevaisuudessakin koulutuksen resursseja, kuten tällä hallituskaudella on tehty. Me tarvitsemme koulupsykologeja ja ylipäätänsä mielenterveyspalveluita niin lasten, nuorten kuin perheiden tueksi. Eli me tarvitsemme laaja-alaista otetta, jotta tähän ilmiöön pystytään puuttumaan. En laisinkaan jaa sitä tilannekuvaa, mikä ehkä sali oikeasta laidasta on muodostettu, että tulevalla kaudella meidän pitäisi juuri näistä palveluista, näistä tärkeistä hyvinvointipalveluista leikata. Esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuoltoon kohdistuvat leikkaukset kohdistuvat myös juurikin vaikkapa lastensuojeluun tai sosiaalityöhön, nuorisotyöhön. Edustaja, tämä on kestämätöntä politiikkaa. Orpo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, senkin täytyy sanoa, että kyllä tämä edustaja Junnilan puheenvuoro oli todellakin pohjanoteraus tässä pitkään aikaan tässä salissa. Se oli uskomaton rima-alitus, mutta jos mennään nyt tähän asiaan. Jos mennään tähän itse asiaan, niin me olemme todellakin kokoomuksesta nostaneet esille tätä asiaa. Kasvavaa väkivaltaa, rikollisuutta kaduilla, kasvaa ongelmaa jo pitkään. Me ollaan edustaja Tolvasen asiantuntemuksella tehty usean kohdan ohjelma, jossa on sekä kovia että pehmeitä keinoja, joita me olemme esittäneet täällä. Ja me ollaan erittäin huolissaan siitä, että me emme ole nähneet, että hallitus olisi ottanut tätä alun perin tosissaan ja ryhtynyt niihin toimenpiteisiin, joita me ollaan esitetty. Tähän tarvitaan nyt todellakin määrätietoista otetta. Nyt kello on käymässä jo teidän osaltanne aika vähiin, mutta seuraava hallituksen edessä tämä on. Suomalaiset oikeasti huolissaan. Omassakin kotikaupungissa Turussa saimme lukea viime kesänä siitä, miten kauppakeskuksessa keskustassa jatkuvasti oli ongelmia nuorisorikollisuuden kanssa. Tämä ei voi jatkuu näin ja tähän on pakko ottaa tiukempi ote. Ja kysyn nyt vielä ministeri Mikkoselta, että mikä on teidän näkemyksenne, mikä on se keskeisin asia, jota tämä asian eteen pitää tehdä seuraavalla kaudella? Kiitoksia. Ministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tämä hallitus on puuttunut kyllä asiaan hyvin voimakkaasti. Toisin kuin viime hallitus, joka leikkasi poliisilta resursseja alkukauden aikana ja sittemmin ymmärsi, että poliisi tarvitsee resurssinsa. Ja sen jälkeen me olemme vielä lisänneet poliisin määrää. Ja miksi tarvitaan poliiseja? Poliisia tarvitaan siihen, että he voivat tehdä ennaltaehkäisevää työtä, he voivat puuttua nopeasti rikoksiin. Esimerkiksi tällä kaudella on perustettu eri poliisilaitoksille erillisiä rikostutkintaryhmiä käsittelemään alaikäisten rikoksia. Ja siellä heti kun nähdään, että joku henkilö on aina se nimi sama siinä rikosilmoituksessa tai epäilyksessä, niin tähän voidaan nopeasti tarttua ja puuttua, viedä se riittävä tuki. Tätä työtä on tehty. On lisätty ankkuritoimintaa, eli poliisin ja muiden, esimerkiksi koulujen, nuorisotyön, sosiaali- ja terveydenhoidon yhteistyötä, niin että voidaan myös viedä tukea ja apua sinne perheeseen. Ja näihin kaikki me olemme lisänneet rahoitusta. Kiitoksia. Ja tätä pitää jatkaa. Edustaja Mykkänen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tätä katujen turvallisuutta, arjen turvallisuutta, sitä pitää tehdä tosiasiat edellä. Ja yleensä eniten tiukkoja toimia ja sen tunnustamista, että meillä on vaikeuksia myös maahanmuuttajataustaisessa integroinnissa, vaativat maahanmuuttajataustaiset itse. Neljä vuotta sitten meillä oli täällä valmistelussa sisäministeriössä ulkomaalaistaustaisen rikollisuuden torjuntaohjelma. Muun muassa tärkeä kohta, että silloin kun turvan hakija muuttuu turvattomuuden aiheeksi, niin myös turvapaikka voidaan perua törkeän rikoksen kohdalla, koska se on se keskeisin uhka, jolla vaikutetaan, miten Suomessa nämä henkilöt ottavat vakavasti meidän turvallisuustilanteen. Nykyinen hallitus peruutti
muun muassa tämän ja ulkomaalaistaustaisen rikollisuuden ohjelman useimpien kohtien valmistelun. Sisäministeri Mikkonen, oletteko tänäänkin vastaan sitä, että turvapaikka voitaisiin perua törkeän rikoksen nojalla? Ministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, meidän täytyy varmistaa sitä, että me pystymme tukemaan kaikkia lapsia ja nuoria taustastaan riippumatta. Puhutaan maahanmuuttajataustaisista, puhutaan täällä jo monta sukupolvea asuneista, tai puhutaan sitten niistä lapsista, jotka ovat suvut on asuneet siellä iät ja ajat. Siksi on äärimmäisen tärkeää siitä, että me voimme vähentää rikoksia ja ehkäistä erityisten nuorten rikoksia, on se, että meillä on se tuki sieltä koulusta lähtien, varhaiskasvatuksesta lähtien. Ja tämä on yksi osa tätä kokonaisuutta. Sitten mitä tulee turvapaikan hakuun, niin meillä on nyt jo mahdollisuus se, että jos rikoksiin syyllistyy, niin luvat voidaan perua. Ja tätähän tehdään. Ja tässä tuli aikaisemmin esille nämä kokoomuksen ehdotukset siitä, miten meidän täytyy tähän ongelmaan puuttua. Ja itse asiassa me olemme tehneet hyvin paljon, ja oikeastaan miltei kaikki niitä ehdotuksia. Me olemme lisänneet nimenomaan viranomaisten moniyhteistoimintaa, sitä varhaista puuttumista. Me olemme myös paraikaa selvittämässä laittomien aseiden rangaistuskäytäntöä. Edustaja Kinnunen, Jari, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tässä nyt on useampaan kertaan taas kerrottu, kuinka poliisin resursseja on lisätty. Ministeri Mikkonen, tämä on hyvin yksinkertainen kysymys. Kertokaa tälle salille, miksi niitä on lisätty niitä resursseja. Johtuuko se vuokrankorotuksista, palkannousuista, varusteskustannuksista, mistä se johtuu, koska viime vuoden lopulla useat poliisilaitokset joutuivat pitämään virkoja auki. Kertokaa tälle yleisölle nyt, kuinka paljon virkoja oli auki viime joulukuussa. Ministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Poliisin resursseja on lisätty sen takia, että me varmistaa riittävän poliisin määrän. Poliisien määrä on tällä kaudella lisätty merkittävästi. Poliiseja on nyt yli 7500 ollut koko tämän kauden, ja tämä on ollut merkittävä lisäys viime kaudesta. Mutta kyllä, nämä edustajan mainitsemat kustannukset ovat myös kasvaneet. Myös vuokrakustannukset ovat kasvaneet, osittain johtuen myös siitä, että me olemme pystyneet poliisille rakentamaan uusia terveellisiä ja turvallisia toimitiloja. Meillä on ollut hyvin paljon esimerkiksi sisäilmaongelmia poliisien tiloissa, ja olemme rakentaneet uusia poliisiasemia, ja sitä myötä vuokratkin ovat nousseet. Mutta me olemme sitä resurssia, sitä rahaa sille poliisille lisänneet juuri sen takia, että myös näihin vuokrakustannuksiin on vastata, mutta ennen kaikkea siksi, että poliisien määrää olemme voineet kasvattaa. Edustaja Meri, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies. Ministeri Mikkonen oli vähän häkeltynyt siitä, että puhuitte, että poliisi pystyy hyvin tehokkaasti tuottamaan rikosvastuutaan. En tiedä, oletteko seuranneet näitä tilastoja, mutta siellä on tuhansia juttuja pöydillä ja koko ajan tulee lisää. Ja tämä sama ongelma on koko rikosketjussa. Tästä tulee hyvin pian meiltä lakivaliokunnasta vastine tähän oikeudenhoidon selontekoon. Se tilanne on todella lähtenyt käsistä. Ja haluaisin nostaa uhrien aseman. Täällä on puhuttu koko ajan siitä, että pahoinvoiva nuori, häntä tulee tukea. Kyllä pitää. Mutta entäpä uhrit? Eivät uskalla kulkea kadulla. Eräs isä tuli kertoa, että hänen poikansa ei voi kertoa, kuka hänet pahoinpiteli, kun hän pelkää, että tulee koston kierre. Niin miten te olette oikeasti panostaneet siihen katuturvallisuuteen? En ole kuullut mitään toimenpiteitä. Ja toisekseen, oletteko te tehostaneet rikollisten karkottamista Suomesta ja pysyviä maahantulokieltoja? Kyllä täältä pitää poistua, jos rikoksia täällä tekee, maasta pois, kotimaahan takaisin ja ei ole takaisin tulemista. Miten olette tähän puuttuneet? Ministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puhemies, niin äsken kun puhuin siitä, että miten olemme tehostaneet nimenomaan näihin nuoriin kohdistuvia ja nuorten tekemiä rikoksia, kerroin siitä, että miten poliisilaitoksilla on perustettu erillisiä ryhmiä nimenomaan keskittymään näihin alle 18-vuotiaiden rikoksiin. Sen tiedän oikein hyvin, että meillä
meillä on aivan valtavat pinot rikostutkinnassa, ja senkin takia poliisien määrää täytyy lisätä. Ja tämä on aivan totta, että ne jonot on todella suuret siellä, ja myös rikoksia vanhenee sen takia, että niitä ei ehditä tutkia. Ja siinä olen aivan samaa mieltä, että meidän täytyy myös siihen oikeuspuolelle saada niitä resursseja, jotta me saamme myös siellä juttuja tutkituksi. Ja tämä on varmasti se yhteinen huoli, jonka kaikki jaamme. Mutta se, että miten me voimme nimenomaan näitä nuoria auttaa, mikä tässä kysymyksessä on oleellista, niin sen takia näiden nuorten rikoksen tutkimuksen on perustettu omia ryhmiä, ja nämä on osoittautuneet todella toimiviksi. Itse asiassa juuri eilen vierailin Itä-Uudenmaan poliisilaitoksella tähän tutustumassa. Kiitoksia. Edustaja Pitko, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tutkitusti nuorten rikoskäyttäytymisellä ja mielenterveydellä on yhteys. Suurin osa rikoksiin syyllistyneistä nuorista kärsii mielenterveyshäiriöistä. Hyvä mielenterveyspolitiikka onkin tehokasta turvallisuuspolitiikkaa. Lasten ja nuorten tulee saada apua mielenterveysongelmiin heti ongelman syttyessä. THL:n tällä viikolla julkaistun raportin mukaan meillä on sekava palvelujärjestelmä, joka heikentää mielenterveystyön vaikuttavuutta. Tutkimusten mukaan jopa 25% nuorista kärsii jostain mielenterveyden häiriöstä, ja keväällä 2021 miltei joka kolmas tyttö raportoi vähintään keskivaikeasta ahdistusoireilusta. Valtiovarainministeriön teettämässä kyselyssä lapset ja nuoret sai ehdottaa kohteita, mihin he käyttäisivät julkisia varoja. Lapset ja nuoret toivovat, että budjettia käytettäisiin koulutuksen ja harrastuksen lisäksi mielenterveystyöhön. Toimiva mielenterveystyö edistää lapsen oikeuksien toteutumista. Kysymys. Kysynkin ministeri Kiurulta, miten ohjaamme hyvinvointialueita varmistamaan lasten ja nuorten mielenterveyspalvelut ja tekemään vaikuttavaa. Ministeri Kiuru, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, mielenterveysongelmien osalta tilanne on juuri niin kuin sanottekin. Olen aivan samaa mieltä. Järjestelmä on ollut hyvin sekainen, ja nyt me ollaan tätä hallituskautta laitettu näitä mielenterveysongelmia kuntoon. Ja pidän kyllä häpeällisenä sitä keskustelua, että eduskunnassa yhä on kansanedustajia, jotka eivät huomaa sitä, että valtakunta on tunnustanut, että lasten ja nuorten mielenterveysongelmat pitää laittaa kuntoon. Kun tämä hallitusohjelma rakennettiin, me istuimme nimenomaan miettimässä, miten näihin asioihin voidaan satsata. Koulujen etulaitaan on koulutettu jo noin 2300 aikuista, jotka osaavat tätä matalan kynnyksen keskusteluapua, ja täällä annetaan ymmärtää, että mitään ei ole tehty. Eli minusta on tärkeää huomata, että on panostettu, mutta ei se vielä riitä, että meillä on esimerkiksi terapiat etulinjaan täällä pääkaupunkiseudulla, jossa yli 2 miljoonan suomalaisen terapiaa, mahdollisuuksia ja mielenterveyspalveluita on parannettu merkittävällä tavalla. Kannattaa tutustua. Nämä on kaikki tehty sillä tuella, mitä hallitus on nyt kentälle antanut. Mutta tässä on todella paljon töitä, ja yksi yhteinen nimittäin on se, että näihin asioihin pitää satsata, investoida. Edustaja Heinonen, viimeinen lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, haluan kiittää tästä keskustelusta, mutta totean, että nyt pelkät puheet eivät riitä, tarvitaan tekoja. Yksi iso asia tämän ongelman taustalla on lasten ja nuorten pahoinvointi, myös kasvavat mielenterveysongelmat. Ministeri Kiuru sanoi, että asia on kunnossa, ja ministeri Andersson sanoi, että ei ole. Kokoomus on esittänyt lukuisia kertoja tällä vaalikaudella terapiatakuun toteuttamista. Te olette, arvoisa hallitus, mukana myös vihreät, äänestäneet joka kerta terapiatakuuta vastaan. Kyllä. Kokoomus kannattaa terapiatakuuta, kokoomus kannattaa sitä tänään, kokoomus kannattaa sitä myös tulevien vaalien jälkeen ensi vaalikaudella. Arvoisa hallitus, kysyn teiltä, kannattatteko te terapiatakuuta edes tulevalla vaalikaudella? Pääministeri Marin, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, huhtikuun 2. päivä käydään eduskuntavaalit, ja äänestäjät pääsevät äänestämään niitä puolueita, joita katsovat edustavan mielestään oikeita arvoja ja asioita. Tällä vaalikaudella todella on panostettu koulutukseen ennätyksellinen määrä resursseja. Me olemme laittaneet sosiaali- ja terveydenhuoltoa kuntoon niin rakenneuudistuksen kuin monien niiden palvelu-uudistusten kautta. Esimerkiksi tämä 7-päivä hoitotakuu on erittäin tärkeä uudistus, ja sen osana myös mielenterveyspalveluita tullaan parantamaan. Mutta kysyn myös kokoomukselta, kun huhtikuun vaalit ovat kohta edessä,
niin kysyn sitä, että miten te ajattelette, että jengirikollisuus, nuorten pahoinvointi, nämä mielenterveysongelmat korjaantuvat sillä, että leikataan sosiaaliturvasta kaikkein heikoimmassa asemassa olevilta ihmisiltä, leikataan sosiaali- ja terveyspalveluista, niistä mielenterveyspalveluista, lastensuojelusta, nuorisotyöstä, ja epäilen kyllä, että kun tämä leikkauslista on niin kova, niin kyllä sieltä on silloin leikattava myös koulutuksesta. Noita leikkauksia ei pysty pelkästään sosiaali- ja terveyspalveluista tekemään. Niin millä tavalla näin laitetaan kuntoon meidän lasten ja nuorten tilanne? Ja tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Ja seuraava kysymys, edustaja Hoskonen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kansainvälisesti arvostettu konsulttitoimisto AFRI julkisti viime viikolla tutkimuksen, jonka mukaan Suomea on uhkaamassa seuraavalla lämmityskaudella energiakriisi, koskee kaukolämpölaitoksia, jotka tuottavat koteihimme kaukolämpöä ja samalla sähköä. Tällä hetkellä poltamme jo miljoonia kuutioita, kuitupuuta ja tukkiakin, jotta saisimme talot pidettyä lämpimänä. Te arvoisa pääministeri, olette ansiokkaasti edustaneet nimenomaan näissä huoltovarmuusasioissa Suomea, koska Euroopan unioni on näistä keskustellut paljon Ukrainan sodan takia tietenkin. AFRI suosittaa tässä tutkimuksessa, että ensi kesänä Suomessa pitää käynnistää massiivinen turpeen nosto, jolla voimme välttää tämän energiakriisin ja samalla varmistamme sen, että arvokas kuitupuu menee sellutehtaille ja tukit menee sahoille. Ja arvoisa pääministeri, kun te olette olleet siellä neuvottelussa mukana, niin oletteko nostaneet esille näitä asioita ja aiotteko toimia hallituksessa nyt niin, että saamme turpeen noston liikkeelle ja varmistamme, että energiahinnat eivät lähde armottomaan nousuun, mikä on Suomen kannalta. Tämä on EU-asia, toivon tätä vastausta. Ministeri Lintilä, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kyllä tämä taitaa energianeuvoston pöytään enemmän kuulua. Kyllä meillä monipuolisessa energiapaletissa tulee olla kaikki kotimaiset polttoaineet mukana ja on äärimmäisen tärkeä huoltovarmuuden kannalta, että me tulemme käyttämään niitä kaikkia polttoperäisiäkin, jota on. Me tulemme ensi kesänä olemaan tilanteessa, että tulee nostaa turvetta niin paljon oikeastaan kuin kelit siihen suinkin vaan antaa myöden, että vältetään tuo edustajan mainitsema ainespuun polttaminen, jota valitettavasti kyllä nytkin on tapahtunut. Eli kyllä tämä meidän kokonaispaketti tulee olla edelleen nojata kaikkiin niihin kotimaisiin energialähteisiin, joita meillä on olemassa. Ja vielä yksi kysymys edustaja Hussein, Al-Taja Hussein. Arvoisa puhemies, kyllähän tässä ollaan oltu totta kai huolissaan tässä salissa koulutuksesta ja lapsista, heidän hyvinvoinnistaan. Totuushan on kuitenkin se, että sosiaalityöntekijät ovat lähteneet muille aloille, koska heitä on pakotettu ylimääräiseen työhön, heiltä on viety lomarahat ja esimerkiksi työnantajamaksut on siirretty työntekijöille. Ja kysyisinkin ministeri Saarikolta nyt. Arvoisa ministeri, onko meillä mahdollisuutta tehdä tämmöinen suhteellisen kustannusneutraali, kun tämmöistä niin kuin palkan korotuspainetta ei työnantajalle tästä tule? Tämmöinen kustannusneutraali ehdotus, jossa kikymaksut palautettaisiin työnantajan kannettavaksi ja kolmikantaisesti sovittu suhdanne kokonaisuus, jossa voitaisiin sitten muuttaa suhdanteen mukaan, että kumpi sen maksaa ja miten se hoidetaan. Tämä olisi myös neutraali inflaation näkökulmasta. Kiitoksia. Ministeri Saarikko, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puhemies, meillä on tälläkin hetkellä työmarkkinoilla kesken neuvottelutilanteita, osa myös hyvin riitaisia ja vaikeita, ja hyvä tapa tältä talolta on ollut jättää työmarkkinajärjestöille neuvottelurauha kiperimmissäkin kohdissa. Sellaisiakin tähän hallituskauteen mahtuu monia. Aivan en esitystä sillä tavalla pidä kustannusneutraalina, vaan se pikemminkin kyllä kuitenkin kai tarkoittaisi työnantajalle maksurasitteen lisäämistä, joka johtaisi käytännössä siihen, että työllistämisen kynnys voisi kasvaa. Olen pitänyt erittäin hienona asiana ja olen siitä hyvin ylpeä, että tämän hallituksen ohjelmassa ei ole ollut sellaisia ratkaisuja, jotka olisivat korottaneet työllistämisen kynnystä, vaan pikemminkin sitä madaltaneet. Olemme sitoutuneet siihen, että yritysten verotusta ei ole kiristetty, ja itse asiassa varmasti se on ollut yksi syy, ylipäätään ennustettava ja vakaa veropolitiikka ja maksupolitiikka yritysten suhteen, että tässä maassa on nyt ennätysmäärä ihmisiä työssä. Se on työnantajien etu, se on suomalaisten etu, kaikkien työntekijöiden, ja se on tämän kansakunnan etu.
Kiitoksia. Ja näin tämä kysymys on loppuun käsitelty ja kyselytunti on päättynyt.